Pitäisikö mä laittaa nyt luovalle? No, me ollaan nyt aloitettiin. Joo, kyllä pystyttäisiin nyt laittaa luovalle. Voidaanko please? Mun vuoro pelata. Voidaanko please? Tällä kertaa mä määrään, koska on mun vuoro pelaa. Mutta voidaanko please? Jossain vaiheessa. Nyt. Ei. Koska mä olisin näyttänyt noihin juttuun. Joo, mutta sitten nyt kun on videointi käynnissä, niin mä haluan videoida ihan oikeasti. Tehdään 2. Tosta. Presto. Vai mitä, Markus? Mm-hmm. Puhu jotain näille asiakkaille. Jotka ostaa meidän Minecraftin. Niin, kopioidun Minecraftin. No tää on kyllä ihan aito. Markus osti sen tunnollisesti, vaikka ei se sitä ostanut, vaan sen äiti. Sen faija skitsoo taas. Robin on jo vanha juttu. Vasta paska Robin. Mun lempilauli. Mä vihaan sitä. Mä vihaan. Oi. Se on meidän koulussa ja Markus vanha juttu. Tietolan koulussa. Siellä on hulluja, mutta mä oon normiluokalla. Sähän oot ADHD. Pitääkö senkin nyt sanoa tonne? Aha. Tästä tulee muuten meidän luva. Siihen soit. Ai niin muuten. Sellainen kysymys. Sopiiko sulle, Markus, että tänne tulee joku muu pelaa meidän kanssa? Miten? No, jos me jaetaan tää lähiverkko, niin tänne voi tulla joku, jos sillä on Skype. Ja se haluaa tulla pelaamaan. Tehdään sitä varten erikseen video. Mikä toi kauhean ääni on? En minä tiedä. Anteeksi, kun toi mun seinä vähän tossa on rikki. Eiks niin, Jusu? Niin. Pitää tulla sitä ääntä, kun niillä on siellä pesukone, niin toi seinä vähän. Vai No. mitä? Kuuluu tollanen jännä ääni, ainakin täällä. Muista, Markus, jutella. Onko sulla jotain sellaisia uutisia, että haluatko sä, että me aloitettaisiin jotain isompaa videoa tai jotain isompaa juttua tai jotain? No, mä haluaisin, että Excel ei optimista. Mä oon aika varma, ettei se onnistu. Mut jos se tulee, No sitten se tulee. tapetaan se. No ei. Miksi? Ei ne se sitten tulee, jos me tapetaan se. No, voidaanko me kuitenkin sanoa sille moi? No, totta kai. Luuletko sä, että me jätettäis moikkaamatta kaikkia aikoja parhaan Minecraft-pelaaja? Onko se paras? On. Onks nelivarvasti? Kuka se on? Tiedä kuka on nelivarvasti? En. Vittu, se on yksi pelaaja. Se buildcrafting. Siinä tulee sinistä timanttia ja vihreitä. Nykyäänkin on olemassa sitä vihreätä timanttia. Mistä sitä arvaa mitä löytää? Luolastoista. Sitä sammalta kiviä. Tehdään tänne talo. 3. Ja nyt tehdään nämä. Voiko sä näitä laittaa luolalla? En, koska me videoidaan. Mä saan videoida 20 minuuttia. Sitten voidaan vaihtaa luovalle. Mäkin haluan, Markus, joskus. Onko se pelastua? Ei. 2 jaksoa, eli 20 minuuttia. Ja säkin pelasit 20 minuuttia äsken. Joten tasapeli. Mistä sä tiedät, että Minecraft 1.3 on tullut? Kun sä näet sen. Niin. Toi me tarvitaan ja sitten... Hitto.
Sitten ei ole enempää kiveä. Miksi Sora on vaihtanut? Mä en tiedä. Vittu tää rupes taas lakaamaan. Saatana pervo. Tää tietokone on. Mennään tonne ylätaloon. Se on nyt niinku melkein valmis. Mä näen tuolla kopleen. Tiedän. Pelottava toi pyykkikoneen ääni. Eikö? Tosi pelottava. Miksi? En tiedä. Ihan kauhea ääni. Miksi? No en minä tiedä. En mä asu täällä. Mitä sä sinne tonne teet? Me saadaan tästä koplee plus tänne tulee lisää huonetta. Haluatteko te kuulla, kun Markus kiljuu? Okei. Markus! Oikeesti. Se on karseinta, mitä voi olla. Se vaan pian. Ei. Älä nyt. Anteeksi. Markus teki käsipieru. Tai no ei se sitä tehnyt, mutta siis sillä tavalla, että... Anteeksi. Noin. Mä olenkin fiksumpi kuin Markus. Mä pieraisin mun housuihin. Aha. Katos tätä. Pam pam pam. Markus, laulappas meille jotain. Okei. Paskan Maria, Paskan Maria. Suloinen laulu. Mitä vittua tuolla on? Siellä on se meidän leijuva pornomökki. Joo, leiva pornomo. Jos ne yrittää niinku tappaa meidät, niin mä tapan ne. Tehdään Ei, jos Excel tulee tänne, jos se hakkaa meitä, onneksi meillä on luova modi. Niin. Tai sitten me vaan bännitään se tai tapetaan se. Täällä on sellainenkin komento. Mutta sopiiko Markus, että jos joku oikeasti haluaa tulla pelaamaan meidän kanssa, niin laittaa kommenttia ja jos sillä on Skype, muita ehdottomia juttuja ei ole, että sillä on aito Minecraft ja Skype ja nettiyhteys. Muita niitä juttuja ei oikeastaan olekaan, koska silloin pystyy pelaamaan. Onko meillä sänky? Ei. Mä tiedän miten pystyy tekemään. Niin mäkin. No? Mä pystyn tempaseen sen tuulesta. Metää. Vaihdetaan luovalle. Tai, Niin sitten, otetaan se sänky sieltä ja sitten sille. tai sitten pyydetään sitä. Keneltä? Tai siis me saadaan sitä silleen yhdellä jujulla. Oh, Annetaan numerosarja. Niin se antaa sen tietyn tuotteen. Okei. Annetaan nyt se numerosarja. Kun mä en tiedä sitä, mikä on Cobblestonen se numerosarja. Mennään tuohon alle. Vähänkö se olisi tyhmää vai mitä mamma? Markus. Anteeksi. Mä unohdin sun nimen. Onko sä nyt tullut luova-modille? Jos joku tulee tänne taloon. No, me bännitään se. Mikä se on? Eli se ei pysty tulemaan enää koskaan tänne. Ennen kuin me sallitaan se. Että meillä on sellainenkin oikeus sit. Ja sit sen kaverin pitää osata olla kiroilematta. Vai mitä, Markus? Niin, tai muuten. Tulee bännit vai mitä? Et sä saa tulla tänne servuun. Eiks niin? Ei tää ole mikään servu. Tää on vaan normitaso, josta on tehty servu. Ja tilatkaa Jusu Jonin kanava. Kato Markus, pikku mainosta. Onko sä nyt pliide? Katso luovalla ja silleen. Siellä on
Otuttamaan luova, please. En mä laita luovaa ennen kuin mulla on pelattu se 20 minuuttia ja mä lopetan tän jakson. Sitä ennen ei vaihdeta mihinkään. Paitsi jos mun pitää lähteä kotsaan. Tuutko sun menen päivällä kotsaan? Ehkä keskipäivällä, kun pitää lähteä viemään koira. Juu, mulla on koira. Söpö pikku iso vilja koira. Tiedätkö sä sen nimeä, Markus? Tiedän. Mikä? Austin. Hyvä! Edistystä, Markus. Edistystä. Hakataan tosta lisää koplee. Märkää märkää koplee. Eikö se niin mennyt? Markus, eikö se mennyt? Märkää koplee. No voi hitto. Eikö se, että me ollaan 16 vuotta? Joo, no siellä lukee 23. Uskotteko, että me ollaan 23-vuotiaita kumpainenkin? Uskotteko? Aika. Uskotteko vai mitä, Markus? Ei, me ollaan pikkukääpiöitä. Me ollaan 23-vuotiaita, äänenmurros vaan ei ole vielä tullut. Vai oliko se 26? En muista. Olemme oikeasti joku... 23 tai 26. Ei, me ollaan jotain 16. Ei. Tätä jos eikä. Miksi nämä videot menee aina näin randomin puolelle? Koska tää on randomia. Markus. No? Toi ei ollut katsojien korvien mielestä kivaa. Markus, täällä on kato tällainen kauko-ohjattava lamppu näillä, niin Markus räplää sitä katkaisijaa. Markus. Haluatteko nähdä sen? Ei se kamera kuvaa. Mitä sä teet? Mä nuolen sitä kameraa. No, ainakin vähän. Mä nuole sitä kameraa! Hyi, älä tunge sitä sun pippeliin. Oliks pakko sanoa? Oli mun. Sä oot homo. Et sä tiedä edes mitä se tarkoittaa. Menikö teiltä korvat? Markus leikkii ton mikrofonin kanssa. Sama. Markus rauhallisesti. Ja nyt sitten Ai vittuun. Nyt meni kyllä katsojilta korvat. Mä oon sitten 100% varma. Et huuda uusiksi ihan oikeesti. Markus? Joo. Sitten mä lopetan tän videoinnin kokonaan. Eihän tää mennyt kuin 3 minuuttia. Moi, mitä sä? Katsotaanko seuraavaksi tää video? Katsotaanko? Vaikka, katsotaanko. Katsotaanko se? Nyt voiko sä laittaa katsoa minkälainen on luova? Please. Ai mikä? Luova. Voiko please? No kokeillaan nyt sitten, herra. Niin panna eetä. Sitten ota tonne. Niin, näkö. Oota, mä etsee sen eetä. Mä tiedän, kato nyt. Eipä oo ihmeellinen. Niin, Ja toi. kirja ja sulkakynä. Otetaan yksi. Pystyy kirjoittamaan sen. Me käytetään hakseja, kyllä ihmiset. Otetaan vähän timua. Okei. Ja entsesti. Joo, otetaan endersestejä. Jos rikkoo sen ja siellä on tavaroita ja jos ottaa uudestaan, niin sitten Niin mä tiedän kyllä. siellä on ne samat tavarat. Tiedän kyllä.
Tuolla. Voidaanko me sinne, mistä sä sait tuon Ender Chestin? Noin, pari timua. Noin. Ja sitten laitetaan tää takas. Hetki! Miksi me ei oltais voitu tehdä arvaa mitä? Miksi? Kamemude 0. S. Ai niin. Kamemude. Mikä tää sun Minecraft-ukkelin nimi on? Markus Pal. Näin vai? Joo. Näin. Joo. 0. Markus Pal ei ole kelvollinen. Siis oliko se noin? Ole Markus Pal. Tee. Noin. Nyt kautta Gamemode Pal 0. Ei ole kelvollinen numero. What the... Voiko panna hetkeksi seetä? Noin. No niin, kirjoitakaan sinne kirjaan. Okei. Oli synnykkä ja myrskyinen. Allekirjoita. Juu, tätä ei pysty enää. Anna kirjalle nimi. Markus Pal. Oli. Ai. Vähän tää meni pelleilyksi. Meillä on kaikki timanttitavarat. Niin, ja sit näitä. Kyllä mä tiedän, miten nämä toimii. Laitetaan yksi tänne. Ja yksi sinne toiseen paikkaan. Tiedätkö sä, mitä Suvoiko sä tästä arvaa mitä? Koska on se arvaa minkä. Sitten me mennään tapaan drakooni. Niin. Jossain vaiheessa. Tää video loppuu ihan kohta. Kato, me säästetään kantamisen vaivalta, kun me laitetaan tää Ender Chesti tänne. Niin. Ja vielä yksi. Oho, täällä alkoi sataa. Me toivottiin niin. Eiks niin? Niin. Markus on ennustaja. Meidän toive toteutuu. Ai saatana, älä vedä mua munille. Sun äitis kuuntelee. Se on sun takanas. Äiti. Mulla on sulle. Häh? Aha. Noin. Nyt me ollaan paneskeltu täällä tarpeeksi. Joten kiitämme katsojia seurastamme ja se on Persereikä. Moi!